Among Us Tää on vähän tyhjempi oltavan tää Robloxin tätä näin. Niin. Tääkö kyllä nyt jotain, Onko ennenkin pelattu tätä samaa? ollaan. Kyllä ei se liikkumaan täällä. Joo, no. Ei se pysty vielä tässä mukaan mestaan. Ja mä en voi liikkua täällä, voiko sä liikkua? Ei voi. Ei nyt paussi. Olisiko pysty liikkumaan? Nyt paussi. Joo, oota, mä koitan liikkua. Ei pysty liikkumaan, kun nyt mä tiedän. Ja mikä väliin tää on? Ai sä oot punainen. Ai sä oot tuolla, joo. Mikä väliin näistä sen kauan? Mikä on sinun värisi? Tämä on vihreä. Mä niinku impostor. Voidaan tämmönen. Joo. Entäs pystyisi liikkumaan? Miten liikutaan? Haloo? Miten liikkumaan? Hei, mä en pysty liikkumaan. Emermeeting. Tulis Emermeeting. Hei, nyt tuli Emermeeting. Mun piti myrkyttää. Tää toimii nää videot jostain. Nyt, no, me pelataan peliä, me ei tarvitse samalla katsoa. Mitä se täällä oikein? Joo, täällä sitä odotellaan. 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Kuinka on enintään? Mä en tiedä, kuka on yhtään. Oh my god! Onneksi mä en saanut yhtään mitään. Tuossa on pyhätyyppi. Ja toi meinaa se, miksi se niinku ite sanoi sille aikaisemmin. Meinaaksä toi sitä? Mä en pysty liikkumaan tässä. Toisilla kato, tuolla on nappula. Ai meillä liikkui väärin. Eikö mä tää etsiä sitä jotain tehtävää? Kuoleeko jos niinku koskee toista? Kuoleeko sillä? Real body report. Kuolinko mä? Heh? Eikö oo? Minä katsoin toi ite silleen niinku katsotaan, en pysty vainomaan mitään. Niin eikä toi mennä toi iten kanssa joku kuoli. Niin, toi näkyy. Ei se ainakaan ite varmaan oo se, joka näkyy. Ei voi tekee pitää Emermeetingin siltikin, vaikka se kuulee. Voiko tää mukaan Emermeetingin, jos on kuollut? Voi, siis sähän voit huita vaan tolla kai pystyt tekemään, mitä pysykään niinku yksilmässä. Ketä äänestetään? Mitä sä äänestät? Tätä pinkkiä tyyppiä äänesti. Ei, mun mielestä se on saas. Mä olen impostori, ideana on se, että mä tapaan molemmat tyypit samaan aikaan, mutta enpä kerinyt, niin mä oon täällä haamulla. Ai onko vieläkin impostor? Mä olin impostor. Onko nyt joku eri impostor? Mistä mä tiedän? Mä pystyn liikkumaan tällä vielä. Tekeen tehtäviä. Pystyn eri nappulasta. Ja pystyn vielä täällä liikkumaan ihan normaalisti. No mistä mä tiedän sen? Mä ehkä niinku haamu tässä. Joku kaveri on mun läpi joku tyyppi. Siinä näytti sitä haamu. Peliä. Jätipä päälle mua, että mä olen ihan impostori. Mä olin. Ei tarvitse yhtään jokainen. No ei sitten. Okei, nyt on jatkuu. Oota nyt mä joo. Toisiko impostori mä nyt tajuttiin se ja mä äänestän jotain tyyppiä. Jatkuva näyttää tavallaan altuun alussa. No ei kun tää nyt, en mä tiedä. Kun olis kertonut alussa mitään, me ei saa kertoa selostanut mitään. Voiks mäkin muuten äänestää? Mä en tiedä. Kumpa pystyis äänestää? En mä tiedä, mä ehkä laitan sulle äänen. No nyt katsotaan, mä en tiedä, kun muista valkoisvarkassa uskoisesta. Siis mä näin, kun se teki tehtävää, mutta mä ajattelin, että kyllä tää saattaa olla hujaa, että tää ei tee tehtävää.
Menin huoneeseen, että tästä... Mä en näitä painoa. No, jos oot impostori, en mä tiedä. Kyllä pystyy siltikin muita äänestää kans. Ketkä ei oo kuollut. Mitä vähän putkeen impostoreja. Mä olin impostori. Mäkin olin. Nyt mä oon pelissä uusi. Eikä pitäisi olla silleen, jos niinku... Ilman toinen ei, eli impostorit ei voittanut. No niin. Siitä. Mä oon Mä vielä... ainakin tässä on niinku 2 impostoria tai jälkeen enemmän. En mä tiedä. Tää välihomma ja katsotaan sitä, onko impostori. Oli se mitään väliä. Me olemme innokentteja molemmat. Joo. Tai en tiedä, onko toi innokent, mutta Mä oon ainakin. Pelin Joo, innokent. Mä oon ainakin innokent. Joo, mun pelin taktiikkana on nyt, niin tää ei vaikka saa toisen. Täällä on nappi. Onko tää joku peli, tää on vihreä nappi. Jos se painaa, niin se oikeesti pitää tekemään. Pystyy. Vai oikeesti? Kato. Kun painaa se vihreästä napista, kun vihreä meidän painaa. Ei se ole se nappi se. Ai ei tää oo. Se on kun mä olin puolesta, kun nappi. Ei tää oo. Eikö tässä se peli oo? Peli oli tässä ja mä en tajunnut. Mä en pysty pelaamaan mitään nyt. Ei mä kuolin. Se pinkkityyppi oli. Se pinkkityyppi, kun tumman pinkki kuolti. Se pinkki Okei. kuolti. Pitää varoa. Se pinkki Se kuolti. meidän miitin. Pystyykö kuolti äänestämään? Pystyykö? Näe se pinkkiä sitten. Tommosen. Tiedätkö? Emery miitin. Voin laita Emery-miitin. Oliko sä Emery-miitin? Nyt pystytkö tässä puhumaan? Eikö se on tää? Tää Draco Malfashim tää. Oota puhu. Eikö se on toi? Pystytkö nyt puhumaan? En mä tiedä, pitäisikö niinku puhua mun jättiin. Eiku. Miestä on outoa, koska siis... Vuorandamina. Mä kato mitä Mua epäillä. Ei se voi... Se oot kuollut. Ei kuollut epäillä. Tietenkään ei kuollut voi. Mä en tiedä ite, kuka se on ollut. Kukas nyt se on? 6, 5, 4, 3, 2 ja 1 ja... Ei, se pitää lähteä 2 saman verran. Et ehtii. Ei se... Koska asetin 2 samaa tykköä. Jos sanoo sille. Kun en mä oo tajunnut laittaa niille. Tai seuraava kerran tehdään siihen. Niin. Mitä mä antaa haamuna? Ja nyt se tyyppi on tuolla... Se lähti haamuna tonne maailmalle. Ai hekka. Pinkki. Mutta nytten on mun vuoro tehdä joku eka tehtävä. Haamuna ei voi siis tehdä mitään. Ei. Mä esitän, että mä en tiedä, kun se on se tyyppi. Mitä sä muuta oot? Mä oon täällä jonkun tehtävän. Mä en tiedä, missä mä en osaa tietää. Nyt kukaan seuraa mua. Jos kannattaa kriipillä, vaikka tiedät, että ei ole. Mä oon pelejä. Impostor voitti. Mitä? Mä tiesin, että kukaan minä. Sääkö olisi impostaa? Impostorsvin. Mitä? Oliko mäkin siis impostor? Mä en missä vaiheessa tiedä. Oliko siinä joku kille? Ei. Ois minun aikaisemmin varoittaa. En mä tiedä. Mä oisin koltanut kun kansan vaikka, jos oisin ollut, jos mä oisin tiennyt. Mut kertokaa mulle se jatkossa. Sä olet hävinnyt. Just niin, että ette kerro mulle, mä niinku teet ite niinku killaa. Mulla on itteni sisällä joku killausnappi. Et mä teitä. Mutta 3 tyyppiä oli vaan semmoinen, niin oikein aivan pelin sen mukana. En mä niinku teitä killaa. Montako himmeällä sitten? Joo, mä en teitä katsoja himmaa, niinku tietty, tai niinku jos mä oon killer ja sit mä en niinku tiedä, niin mä himmaan sen tyyppiä. Mut siis kun sä olit siinä, Ei himmaa. Onko se päällä? Joo, mä en. Joo, mutta siis kun sä olit siinä, niin kun 3 tyyppiä näköjään normaalina siinä Niin. ilmastorviin. Sitten kun muut tyypit näköjään vaan himmeällä, onko ne jo kuollut? Mikä sä oot? En mä sulle sitä kerro. Mä en mäkään. Nyt mä en halua kuolla. Onks toi sus? Toi ei oo sus. Mun mielestä. Mä kerron tästä pelistä vähän. Okei, mun mielestä ei. Hei! Musta tyyppi on musta tyyppi. Ei, mä olin just löytämässä. Mäkin näin. Ei, mutta ei. Musta tyyppi on se. Musta tyyppi on se.
Kirjoitetaan nopeet black. Voi kirjoittaa sen black. Joo, ota. Joo, ota. Black. Nyt voi äänestää. Tää on tää tyyppi. Mua epäillään. Mitä? Mä vaan ilmoitan mun mielipiteen, että toi on. Mä näen sen mun omin silmiin. Tajuutteko? Te ette ymmärrä. Kun nää ei ymmärrä suomea, eikä kerro suomea. Kun mä kerron Mitä toi voteet meinaa? No, en mä tiedä, mutta silleen. Äläkö laittaa sen voteen? Jotkut laittaa tänne vaan mitä kirjoittaa. Okei. Koita word. Mä en ymmärrä mitään. Oh my god, toi on toi mustaan. Mä sanoit mustaan. Kato. Mä sanoit mustaan, niinpä. Mä sanoit mustaan, niin kyllä tiedätte, Nyt todistettu, että mä oon oikeesti. Mä tiedän jotain sentään. Nyt olisi Emer Meeting ja mä en tiedä kuinka pitkä tiis tulee, mutta... Jes, ne on niinku jäänyt. Mitä? Ei mitään. Ei voiko se nyt valita? Joo, ja kohta tulee, nyt on nyt äänestys. Voting. Et voiko nyt äänestää? Ei voi vielä äänestää. Voi hyvä, mä en pysty äänestämään. Joo. Mä vikkaan jotenkin, että mä en tiedä, mun mielestä toi preppu on, koska se ite laittaa tavallaan, että sä vaan laitat, että sä kuolet. Mut en mä veikkasin vaan Silloin tulee voiteet. Tisho-tyyppiä. Ne veikkaa mua, että mä oon se tyyppi. Mutta mä en oo se. Mä oon jotenkin kaikilla kierroksilla. En mä tiedä, että oot impostor ilmeestä. Se ei pelaa, kuka ei pelkää. Häh? Tajuuks sä? Innocent Wind. Mä voitin, wuhuu. En oo aina Innocent. Kyllä, outo, älä korkuu. Mitä sä oot? Tää punainen tyyppi. Mä en vaan karkuu. Onko tää niin hauska, kun me tallustetaan tää ympäri. Tää huonetta. Mä halusin olla impostor, koska mun vuoro on silleen tehdä se. Mä tein, että mä en tapa missään pitkää aikaa. Sitten no impostor, ei voi maksaa. Ei kannata tappaa. Niin se tapas kertaakaan. Niin voi jätää silloin, niin sua ei voi se sua oikein. Ei vaan, niin mä en tapa pitkää aikaa, että mä oon impu, koska sitten kukaan ei jota... Mä oon innocent. Jos te tapaa ketään vaikka, ja sitten mä oon innocent jo. Siis niinku, mitä liian? Vaikka täältä tuli tää musta tyyppi, äkkiä himaan! Äkkiä pois. No musta tyyppi, joka impostaa. Mä oon sen tehty äkkiä pois. Tuo musta on. Aika eri tyyppi, kun oli tekee tehtävän, mut joo, niin. Kuka on tyyppi kuoli? Keltainen tyyppi kuoli. Kuka kuoli? Täällä on vähän ihmisiä, okei. Kuka kuolutti sen? Mä en tiedä milloin se nähtiin, koska ainakin tänne huoneeseen tuli toi tyyppi. Kuka? Toi musta, joka ei kuoluttanut mua. Sä nyt näytit, eli... Mitä mä näytin? Sä oot innocent, mutta se ei voi pitää paikkaansa. Ai mä näytin sen mukaan innocent, ja mä näytin sen moi. En usko. No, joku Ailar, jos ei teki sen, niin voi olla. Mulla ei oo mitään... Mä voin Kristiano tyttö, koska se oli sieltä samassa huoneesta kerta. Onko siellä muita? Ei, mä olin vaan siellä sen kaa, mut se tuli. Mä alkaa pelottaa, että se ottaa mut. Entä se Kristiano vaan tuli niinku näkyy? Se tuli ihan erille tehtävälle kuin mä. Kun mä menin sille tehtävälle, missä se oli ollut, se samassa huoneessa. Sitten se vaan meni vähän matkan pääsi ovelle päin käveli. Entäs tuli vaan, entäs sä kat vasta niin, mikä veli on? Mutta mun mielestä se ei niinku mitenkään, se jäi siihen oottamaan, se lähti liikkeelle. On se kauan, jos sitä vai se kellainen? Mä en oo varma. Se voi olla se Kristian. Mä en oo impostor, mitä? Ilmoita mun mielipiteitä. Mä en ilmoittanut mitään mielipiteitä. Kristian on turha alkaa mulle kuule. Kuule sulle Kristian se musta tyyppi näytän kuule, että oikeesti, että mä arvostan ihan hirveänä. Hei, mä muuten liikutan ja kertoa sulle, jos joku kuolee. Mitä? Mä kertoa sulle, jos joku kuolee. Mitä? Mä kertoa sulle, jos joku kuolee. Mitä
mä tiedän, mä oon vielä elossa. Niin, no, mutta siis kun mä kertoin, jos mä näen, että joku kuolee. Impostor. Impostor win. Sä olet impostor. Häh? Impostor win. Okei. Maisa. Mitä? Eikö se puhe tuli oikeesti. Se oli impostor kuin oikeesti. Se oli niinku semmoinen, se oli niinku semmoinen punaisena, niin se oli impostor. Sen nimi oli punaisena. Niin. Ja mä olin niinku sen pelissä vielä mukana. Ja ne muut tyypit, ne himmät olivat ne haamuja. Säpä tiedä, missä mä oon. Niin joo. Säpä tiedä, missä mä oon. Taas täällä on innokenttejä. Tehtävien tekoon. Mä lähdin tänne. Mä lähdin tänne eka. Miksi mun aivot... Kato vaikka. Sä taittelit tänne. Mä haluan olla siellä kuolla. Mä haluan kuolla. Kato vaikka. Mä otan teesemästä, niin kato vaikka. Joo, tää on vaan vaikea. Mä en sitä osaa. Kato. Ja tuolla on vihreä tyyppi, joka on mun mielestä. Kato Maisa. Kaikki toiset samasta. Mulla on toista joku parikin kanssa samassa tehtävässä olisi munkaan. Okei, tää on joku tämmönen. Vaikka tuolla on kamerat, mä näen täältä jos... Hei! Mä en nähnyt, kun joku musta kuoli. Hei! Mä taisin nähdä kameralla keltaisen tyypin. Sä nähdään, että on vaaleamminkin tyypin taisin nähdä kameralla. Olisi niinku mustan lähellä. En mä nähnyt mustaa missään vaiheessa, mutta näin 2 tyyppiä. Kuka siitä oli kuollut? Musta. Oh. Eli mä en nyt tiedä tavallaan, ainakin nämä 2 oli kameralla. Et mä en tiedä, mistä päin se musta kuoli. No eikä mun täällä se ihmetin. Mä en halua ilmoittaa mitään niille tyypeille, kun mä en halua, että mä niinku joudun kuolemaan siitä, että mä laitan jotain kirjoitan ilman mun kerron totuuden. Et sä kuolit sä mukaan? Eli mä jos ne ahdistaa mua niin paljon, kun ne ajattelee, että hei, tietenkin se kun laitteet, että vaikka musta on, niin... Mä haluaisin, että millis ne on taas impostori mä en... No, mut... Kaikki... No joo, ei sä voi tällä liikkumaan sieltä pystyt, ei sä voi tekemään tehtävissä tuolla elossa haamuna. Mä en ollut sillä haamuna siis. Liian, mä en oo impostor, en veikannut. Mä en veikannut ketään impostoriksi. Ei teidän aina tarvitse olla silleen, että se kun tekee sen emerömeetingin tai kertoo siihen vaikka ilmaisemaan mielipideen, että tää on. Mä en oo impostori, enkä voi liikkua, enkä voi tää tälläkään, en hävetä, että enkä tehtävä punaa tai mitään. Tehtävä ei oo punainen tai mitään, ei se mitään väliä. Täällä on ainakin tehtyjä. Mä tehdä näitä tehtäviä. Täällä on ainakin tehtyjä. Niin sä voisit tehdä. Yeah, woohoo! Mä lähden katsoa sinne kameraan. Mä oon nyt tässä. Niin kauan niinku tuo tehtävä. Se pitää mennä use. Ei tässä lue use. Täällä on nyt kamerat. Mä menin katsomaan kameroista, että mitä täällä tapahtuu. What? Eikö sitä tehtäviä voikaan enää tehdä täällä? Sitten ei voi katsoa tehtävä. Okei, tämä kuoli tää joku tyyppi. Voidaan tää liaa. Ei tää liaa kuin toi. Ai mikä? Ketä pitäis veikkaa? Järinen. Toi Legendary RP12. Ketä veikkaan? Mielestäni Alai RRD. Mä en nähnyt sitä koskaan missään. Veikkaan tuon randomilla, että kun... No mä veikkaan ehkä, että... Mut eikö se veikkaa toi Alai RRD, mut mä en veikkaa sitä. Mä veikkaan täpä lueikot. Tarkkaan lueikot. Vaikka sä jopa se. Mä tiedän, että sä oot se. En mä ole. Olet. Kato, mä lukisin sitä kirjaa, mä olisin impostor. Mä lukee kirjaa, kato kohta. No en mä tiedä. Kato kohta, mä tiedän, että mulla ei lukee kirjaa. Mulla ei lue kirjaa. No toivotaan, että vaan toi on. Sulla on jo voteja. Niin on varmaan. Ei vitsi, mä uskon, että mä olin itse äsken impostor. Ostan nyt täysin. Se on tää, onko seuraava roundi?
Nyt joku yhtiö kuoli, hei. Täällä on jotkut hätävalot päällä. Okei, nyt katsotaan onnemme nojassa. Täällä on enää vähän tyyppejä. Mä nyt tiedän tasan tarkkaan, kuka se tyyppi on. Tiedän tasan tarkkaan, kuka hän on. Mä viikkaan, että se on se toi sininen tyyppi on se. Äänestä sinistä sit kun äänestät. No voi, kun mä en pysty äänestämään. Ai pystykään Kun kyllä. mä oon haamu. Kyllä mä pystyn ainakin itse äänestämään. Vaikka oot aika haamu. Kai ehkä tai en mä varma. Pystykö mä kai itse pystyn. Okei, katsotaan nyt miten kohtalomme käy. Katsotaan nyt, ei näyttäkää kuka se on. Mä tiedän, että se on toi sininen. Ja siis se on keltainen, violetti tai ruskea. Yritän mukaan äänestämään sua, jos Joo, no niin tää oli tästä meidän pelivideo tänään. Mä toinen impostor-video tämmönen, mikä tää onkaan tää joku kerta, mutta joo, moikka. Joo, moikka. Siellä on joku se. Seuraavassa ei tuu mitään kukaan. videossa. Joo, moikka. Ei tee mikään se video, mutta joo, moikka. Joo.